Tänään tuunaa mun Transitissa. Noo asentaa siirtokalvoa plekseen päälle. Pleksit ilmestyy auton sisään. Ja muuta turhaa. Pitää semmosen pienen sneak peekin, että miltä se vois näyttää. Tämä kotelokin täältä laitetaan näin. Niin. En mä tiedä kyllä antaako tää mitään sneak peekia, mutta... Wow, siellä on kotelot lattiassa ja kaikkialla. Siellä on palasia ja tulee härö. Katos perkele, meillähän on siellä väliseinää paikalla. Tää ei vähän yllätti mitenkään nätisti, mä saan kaikki tänne istumaan. Ei nyt on sormenpää mitä nyt haittaa, kun vähän valoja ja liimaa ja... Tuohon vaan etuseinä. Sitten ruvetaan tänne vaan L-rautoja ja hitsiä näyttämään. Tähän tehdään semmonen puupalainen. Sitten L-raulla kiinni tänne ja... En mä vielä tiedä millä mä sen tästä laitan kiinni, mutta... Vaikka tuolla ruuvella tuolta metallista läpi. Älä pitää sitä kiinni tänne. Tulee viimeisen päälle. Katsotaan. Vähän räkäsaumaa sinne. Mä en näe mihinkä mä hitsaan. Eiköhän se jossain tossa ollut. Noin! Siellähän meillä on kaikki ruuvattu kiinni, suurimmiksi osin täplitty kassan. Sitten otellaan suohan tänne joku hitsimestari hitsaamaan nämä kaikki paikalle, niin bon appetit! Ja sitten kelepaa. Vähän vielä täplätään tonne vähän hitsan perusta kiinni. Niin. No niin, nyt olisi saumattu siellä kaikki väliseinät kiinni ja vähän liimaa ja sähköteippiä ja patentointia ja ei perkele, täällä on vielä teipit paikalla. Katsotaan mitä tästä tulee muuta kuin sanomista, kun mä yritän ottaa nämä pois. Joo, melkein tulee. Kuvapa sinä sitä. Näitähän tätä ottamaan pois. Katsotaan. Minusta on tulossa kovaa työtä. I might chip outs, man. I got this, yeah. Siinähän oltais tämä päivä saatu pulukkaa ja meillä on täällä nyt peiliä asennettu kuule. You can call a judge, tell him kiss my ass, cause I ain't gon' budge. And I ain't going back to
nothing. The block, they need me. The streets, they need me. The club scene, nigga, it's mine, believe me. You don't believe me? Can't be touched, can't be stopped, can't be moved, can't be rocked, can't be shook. We hot. When will you niggas run? Niin. Seuraava vaihehan meillä on sammutuspeitteitä vaikka kuinka paljon kaikkialla, että ei mikään pääsis tekemään tuhoja, kun hitsataan nuo väliseinien tukirauvat tuonne koriin kiinni ja myöhemmin kun tukia asentellaan, niin nyt jätetään tämä alustavasti näin. Kabiini vedetään ambulanssivermeet sinne sisään. Tuonne missä on sulakkeet. Tulee ohjausboksit järjestelmälle, millä saadaan kaikki valot toimimaan. Sireenit, hälytysajoneuvon valot, spelit ja spenschelit. Sitten vaan vaneroja ja sitä en vielä tiedä mitä mä tälle vanerille kabiinille teen. Maalataanko vai teipataanko vai mitä keksitään. Katsotaan Raptoria! Yeah. Ai. Feels like a lion. Got nothing to prove. Going up a hot damn news. God in my cooler. Niggas can't lose. Try and take me out my hot damn shoes. See how quick I drop up and get you bitches the blues. They gon' see you on a hot damn news. And I ain't leaving nothing. Ja kyllä, heittämällä. Joo, se on hyvä. Sillä lailla vaan. Miten no liimat ottaa tälle? Eihän ne tuntu sillä vielä pysyy. Sullaa paremmin paikalleen. Huipuu paremmin. Hyvä se on. Menohan täällä on ku amiska. 1 ukko puurtaa ja 3 ukkoa kahtoja ei mene kessua. Mutta ei se mitään. Tää on ihan hyvä. Mitä tapahtuu verhojen takana? Ei siinä näköjään hirveästi mennä läpi. Ei. Ainut vatta kato täältä päässä. Tai jospa se nyt olisi jollain tavalla kondiksessa. Ei mitä vittua, näkyykö tuolta valo läpi? Ei, näkyy. Se liimat pää helvetti. No ei se mitään. Sielläkin välistä näkyy päivät valo. No vähän sinne vähän sikaliimaa, niin hyvä se on. Nyt se on ainakin tuettu joka puolelta. Ei irtoa ne väliseinät, saatana. Mennessä vielä tähän niinku tohon kotelon seiniin tavallaan sivulle päin niitä. Joo, joka puolelle tulee tuki. Kun tulee yhteensä 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 ytokaatoa kotoneet on 15 tukea. No joku 20. Enemmän tukia mitä mä saan Kelasta. Nimenomaan.